Tämä Fendt on suosittu työhevonen monilla maatiloilla, mutta valaistus ei ole huippuluokkaa, voisi tarvita päivityksen. Tätä tarkoitusta varten Granit tarjoaa valtavan valikoiman LED-valaisimia, joilla voit muuntaa monenlaisia traktoreita nopeasti ja helposti. Kuten näemme, ulkonäkö ei myöskään ole huono. Traktori näyttää nykyaikaisemmalta. Osa ajovaloista sopii ilman, että mitään tarvitsee säätää. Jossain vaiheessa jälkiasennamme erityisen pistokkeen. Etuosa on valmis, nyt takatyövalot ovat tulossa. Voi, täällä tarvitset pitkän käsivarren ja taitavat sormet. Hän voi tehdä sen. Tehdä todellinen testi, pimeään. Vertaamme traktoria, jossa on perinteinen halogeenitekniikka, ja traktoria, jossa on tuoreet Granit LED-ajovalot. Se on hehkulampun hetki. Voit nähdä sen todella hyvin ylhäältä. Vanhoilla halogeeniajovaloilla ei ole mahdollisuuksia uusia Granit LED-ajovaloja vastaan.